Mä en tiedä, että on mun naipäiviä! Minne me ollaan menossa? Huvipuistoon! Mihin huvipuistoon, Lusikka? Sevian huvipuistoon. Mä en tiedä, minkä niminen se on. Isla Magica! Mä oikeesti... Nice. Ainakin kerran. Hyvää päivää, rakkaat ihmiset. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Terveisiä Espanjasta, jossa meidän perhe seikkailee edelleen. Ja tällä kertaa ollaan lähdössä Isla Magicaan, eli yhteen Euroopan suurimmista huvipuistoista Sevillaan. Ja tää on vähän tämmönen ihmiskoe tänään, koska on 42 astetta lämmintä luvattu, joten tästä tulee aikamoisen kuuma päivä täällä Sevillassa. Tää on sisämaassa, eli ei mitään merta tai muuta lähettyvillä. Seuraavasta liittymästä pitää sitten muuten kääntyä. Mutta tervetuloa mukaan videolle! Mun nimi on Inari, tää on äidin puheenvuoron kanava ja tää on meidän kesäsarja, joka tulee kesän ajan Los Fernandes Espanjassa. Käy tilaamassa meidän kanava tuolta, mistä se ikinä onkaan, tilausnappula ei maksa yhtään mitään, mutta saat suosituksia sitten muistakin samantyylisistä videoista. Ja tietenkin mikä parasta, saat ilmoitukset, kun meiltä tulee taas videoita. Meiltä ei nykyään tuu mitenkään joka viikko videoita, vaan mä teen aina silloin tällöin tämmösiä sarjoja. Ja ne saattaa kertoa meidän talosta tai jostain reissusta tai Espanjan matkoista tai mistä ikinä tekee mielikään. Jos haluat seurata meitä joka päivä, niin tervetuloa mun Instagramiin, äidin puheenvuoro official. Pysy vasemmalla seuraavaa kohti E1A40. Käänny oikealle pysyäksesi tiellä Kalle Marin Curicultit Isla Magica parkeetematiko. Onko se tää? Ei se voi olla. On varmasti. Moi. Ei nyt noin paljon porukkaa tuu johonkin pikkuhuvipuistoon. No tää on vähän isompi kuin Flintsi. Vähän. Tää on maailman Euroopan niinku melkein isoin huvipuisto. Me ollaan ostettu sellainen ryhmälippu. Ja meidän perheeltä se maksoi, eli 2 lasta ja 2 aikuista, niin 100 €. Ja siihen kuuluu siis vesipuisto ja tää Isla Magican huvipuisto. Me ollaan täällä puistossa siis meidän espanjalaisten ystävien kanssa. Ja tää on sellainen puisto, että on rakennettu tämmösen maailmannäyttelyn alueelle täällä Sevillassa 97 vuonna. Ja tää ilmeisesti on koko ajan tappiollinen tää puisto, mutta tää saa niin paljon Sevillan kunnalta ja valtiolta tukea, että silti pyöritetään. Miten mun ja mitä? Mihin sä haluat mennä eka? Johonkin vauvoilaitteeseen. Me valittiin Ronsun kanssa ekaks laitteeksi tämmönen aika turvallinen laiva, joka seilaa täällä järvellä. On ihan sairaan kuuma. Hirveä hiki. Niin, tää on siis rakennettu tää koko puisto vähän niinku tämmösen Kolumbuksen teemaan. Eli täällä on kaikki vähän niinku 1400-luvun lopun, 1500-luvun teemaisesti. Koska täältä Sevillasta ilmeisesti on lähtenyt nämä ristiretkeilijän laivat. Ja sen takia täällä puistolla on haluttu sit muistaa sitä aikaa. Ja siksi täällä on tää tyylisuunta. Mihin me mennään seuraavaksi? Me mennään semmoseen katakondaan. Tai semmoseen laitteeseen, joka aika menee ylös ja sitten alas. Ja kun tulee alas, niin menee semmoseen vesi... Eli tukkiakeen? Niin. Pelottaako? Joo. Täällä on kuinka kuuma. Hiki valuu hulluna. Tällaisen sä toivoo, että kastuisi.
paha? Ei yhtään. Ei. Ihana. Ihan super. Kanteen tulla, tos ei kastu yhtään samalla tavalla kuin vaikka Power Parkin tukki joessa. Me käy katsoa se video tos. Mä en oo mikään nillila. Seuraavaksi Vikingin laiva. Mikä tän nimi on? Como se llama en español este? Mierda, ¿no? Barco Viking. Ah, vale. Hola. Hola. ¿Tienes miedo? No, este no. Qué difícil que tú digas. Lucy, caretiles. Lucy, caretiles. Vapaalle tuli huonoa, tää oli nynnyin viikinkilaiva ikinä. Siis, tää oli ihan nynny, eiks ollutkin? Siis tää, meni, tää kesti ensiksi 30 sekuntia ja toiseksi tää oli ihan sikanynny. Seuraavaksi me mennään tämmöseen pikkuvuoristorataan. Miksi äiti saa tulla parkkoon? Ei. Tää on tämmönen kaksikerros karuselli. Nää on parhaita. Mun mielestä nää klassiset karusellit. Papa tosi ei voinut tulla tähänkään, kun sillä oli jo niin paha olo tosta vesi tukkioista. Ei kun viikinkilaivasta sillä tuli niin paha olo. Manasa, riva! Uma! No niin, nyt me mennään tämmöseen uuteen tukkijokeen, joka on jättitukkijoki. Ja täällä ei nyt oikein voi kuvata hirveesti. Tässä kastuu ihan täysin, joten mä näytän sit lopputuloksen. Kastuin sä? Kastuin! Kyllä kastu, mutta toi oli tosi. Tää oli ihan saroina. Tää on superpana siistimpi kuin toi eka tukkijoki. Oliks tää tässä? Ja tää oli oikeesti. Mä en kerro tää. Otra vez? No. No niin, lasten mielestä olikin paras jäädä tähän kattoo, kun noin muut laskee, koska se vesi lentää aina niiden päälle. Äitiä mennä Jaguariin. En. Mä haluan etsiä jotain muita. Joo, etsitään. Kaksi tosi iso eroa suomalaisiin huvipuistoihin. Yksi, tänne maksetaan sisäänpääsy ja sen jälkeen voi mennä mihin laitteisiin vaan. Eli ei oo niinku mitään rannekkeita. Ja toinen, nää on ihan sairaan lyhyitä nää laitteet. Siis niinku tyyliin minuutin tai puoli minuuttia. Toi viikinkilaivakin oli varmaan ehkä 30 sekuntia. Ja sit toi äskeinen tukkijoki, niin oli vaan niinku sen yhden mäen alas ja that's it. Mut onks se ollut kivaa kulti? Joo, mut seuraavaksi kun me ollaan siellä, niin me mennään tonne vesipuolelle, jossa on vesiliukumäkiä ja kaikkea semmosia. Täällä on tämmönen törmäilyautot, johon saa mennä vaan alle 140 senttiset. Ronja on vähän harmittaa. Lucy! No 105. Teille kanja, ei? Toisaalta ihan kiva, että kerrankin on jotain hyötyä siitä, että on lyhyt, koska aina on se, että enpä pääse johonkin laitteeseen, kun on liian lyhyt. Niin nyt kerrankin pääsee vaan laitteeseen, jos on tarpeeksi lyhyt. Täällä on siis niin kuuma, että me ollaan ihan poikki, vaikka on puolet päivästä menty.
silloin mä en edes pysty enää puhua. Kello on 2:30, niin me tultiin syömään. Miten menee, Lucy? Mikä... Hyvin, ja seuraavaksi me mennään vesipuistoon. Niin, seuraavaksi mennään vesipuistoon. Ja yksi asia, jota on mietitty tosi hyvin, nimittäin nyt kun me tultiin syömään lounasta, niin tää on tämmöisessä sisäpaikassa. Eli tää on tämmöinen jättimäinen halli, joka on aika kylmä. Siis täällä on varmaan vain joku 26 astetta. Ja tänne ei paista siis mistään aurinkoa, koska tää on sisällä. Tää on erittäin hyvä. Täällä Seviässähän on lähtökohtaisesti... Täällä Seviässä on lähtökohtaisestikin aina ihan sairaan kuuma. Että tää ei oo mikään semmonen niinku tosi erityinen tilanne. Täällä on kesällä ihan normaalisti yli 40 astetta, 45. Siis keskiviikoksi luvattu 45 astetta. Voit laulaa ja tanssii. Kuka on sun lempilaulaja? Lucy? Tini. Mistä Tini on? Se on Argentiina. Ja se on mä. Se tuli mun lempparilaulajaksi, koska me katsottiin semmoista sarjaa, jossa se oli. Semmoista Violetta-sarjaa. Missä se on? Se Disney Plussa? On. Sitä voi mennä kattoo. Se on tosi kiva. Sitä on 3 kautta. Ja sitten nyt me ollaan täällä... Missä me oltiinkaan? Isla Mágica. Ei vaan täällä... Seviässä. Seviässä, niin täällä on kuvattu Violettaa. Mä hain täällä jäähille juoman. Tänne vesipuiston puolelle ja tää näyttää ihan superkivalta, mutta täällä on hirveän vaikea kuvata, kun ei saa kuvata tuntemattomia ihmisiä, niin pakko lopettaa tää kuvaus nyt ja mun loppuu muutenkin muistikortista tila, mutta onko se ollut kiva päivä? On. Superkiva. Kannattaa tulla tänne, kannattaa ottaa uimakammat mukaan ja kiitos kun katsoit videon, laita peukku ihan hirveästi, jos haluat tulla tänne. Tilaa kanava! Muista tilaa myös kanava. Adio!